Mä olen Hanna Soini THL:stä ja vastaan täältä tuberkuloosin seurantaa ja torjuntaan liittyvistä asioista. Ja olen myös tuberkuloosin torjunnan valtakunnallisen asiantuntijaryhmän puheenjohtaja ja mielelläni jotain tämän tilaisuuden jälkeen kommentteja vastaan tästä tubiin liittyvästä ohjeistuksesta. No, tässä näkyy tämä lakiteksti, mutta ensin ihan pari sanaa Suomen tubitilanteesta, joka on muuttunut viime vuosien aikana aika huomattavasti. Meidän tapausmäärät vähentyy ja potilaat on entistä nuorempia ja entistä enemmän ulkomaalaistaustaisia. Viime vuonna Suomessa todettiin 231 uutta tubitapausta ja niistä puolet oli jo ulkomaalaistaustaisia. Ja meidän suurin tuberkuloosi-ikäryhmä on nyt 15-29-vuotiaat. Ja näistä valtaosa on niitä ulkomaalaistaustaisia. Potilaiden keski-ikä on 50 vuotta. Eli Suomessa tubi ei ole enää pelkästään niiden iäkkäiden suomalaisten tauti, vaan nuoria ulkomaalaistaustaisia, joita paljon toimii myöskin esimerkiksi lähihoitajina ja muissa hoitotehtävissä. Ja sitä varten tämä tubiasioiden selvittäminen on entistäkin tärkeämpää. Meillä on ikäviä esimerkkejä siitä, mitä on käynyt, kun ei ole selvitetty. Just parasta aikaa Suomessa Seinäjoellakin tutkitaan tällaista epidemiaa, missä ulkomaalaistaustainen lähihoitaja tartutti tuberkuloosin päiväkodissa ollessaan siellä harjoittelijana muutamaan lapseen. Ja tämä uusi laki tuossa määrittelee, että nämä terveydentilan selvitys pitää tehdä, jos on perusteltu syy, että henkilöllä saattaisi olla tuberkuloosi ja taudin leviämisen seuraukset on tavanomaista vakavammat, koskee siis lähinnä kaikkea terveydenhuollon tehtäviä ja lasten päivähoitoa. Ja se koskee myös nyt sitten harjoittelijoita, palkattomia työskentelijöitä, lyhytaikaisia sijaisuuksia, kaikkia, jotka on näissä tehtävissä. Ja se pitäisi tehdä ennen palvelussuhteen alkamista. Ja se perusteltu syy on se, että on pitkäaikainen tai toistava oleskelu maassa, jossa tuberkuloosi on yleinen tai joku muu erityinen altistumistilanne tuberkuloosille. Ja tässä on nyt sitten ajatuksia siitä, että kenelle se pitäisi tehdä. Tämä ohjeistus on nyt työn alla. Me tehdään sitä THL:ssä pienellä ryhmällä ja sen jälkeen se menee sinne tuberkuloosin torjunnan asiantuntijaryhmän käsittelyyn ja Työterveyslaitos myöskin on mukana tässä hommassa. Ne oli kaksi eri kohderyhmää, eli ne henkilöt, jotka on syntynyt korkean tubi-ilmaantuvuuden maassa, oleskellut näissä maissa vähintään 12 kuukautta tai työskennellyt näissä maissa terveydenhuollon tehtävissä vähintään 3 kuukautta. Ja meillä on tällä hetkellä olemassa THL-maaluettelo, jossa tai korkean ilmaantuvuuden raja on 50 tapausta per 100 000 asukasta. Mutta tämän maaluettelon päivitys on nyt käynnissä ja me mietitään, että mikä olisi se sopiva ilmaantuvuusraja. Se todennäköisesti tulee nousemaan tuosta 50 jonnekin 100 paikkeille, eli maiden määrä tulee vähenemään. Mutta siinä päivitystyössä me otetaan myös sitten huomioon maiden tämä lääkeresistenssitilanne, eli on maita, joissa tubin ilmaantuvuus ei ehkä ole niin korkea, mutta lääkeresistentin tubin ilmaantuvuuden osuus on niin suuri, että se täytyy ottaa huomioon. Ja tämä maaluettelo päivityksen yhteydessä me tullaan sitten päivittämään kaikki ne ohjeet, jotka koskee tuberkuloosiseulontoja ulkomaalaisten parissa. Ja kohderyhmä ykkösen kuuluu myös sitten ne henkilöt, jotka on altistunut läheisesti tartuttavalle keuhkotubille, eli jos perhepiirissä, lähipiirissä on ollut tubia sairastava henkilö. Ja toinen kohderyhmä on sitten nämä terveydenhuollon työntekijät, jotka työskentelee sellaisissa paikoissa, missä on tavallista suurempi riski saada tuberkuloositartunta. Tämä vaatii sitten teidän keuhkolääkäreiden, infektiolääkäreiden, kaikkien asiantuntemusta siitä määritellä tapauskohtaisesti, että mitkä on ne terveydenhuollon yksiköt, mutta esimerkiksi ruumiinavaukset, keuhkosairaudet tai vaikkapa mykobakteerilaboratoriot on sellaisia paikkoja, joissa riski on tavanomaista suurempi. No miten nämä tarkastukset sitten tehdään? Ne järjestää joko työterveyshuolto tai opiskelijaterveydenhuolto. Ja tärkeää on se, että se tarkastus pitäisi olla tehtynä ennen sen työtehtävän aloittamista. Ensin haastatellaan uudet työntekijät, kartoitetaan syntymämaa, missä muualla on asunut, missä maissa on työskennellyt terveydenhuollon tehtävissä erityisesti, onko itse tai joku lähipiirissä sairastanut tubia ja onko jotain tyypillisiä tuberkuloosin oireita.
Ja sitten jos tämän haastattelun perusteella todetaan, että kuuluu siihen kohderyhmään yksi tai kaksi, niin sitten tehdään keuhkojen röntgentutkimus. Ja sen keuhkokuvan perusteella sitten päätetään siitä, että voiko henkilö aloittaa työskentelyn kyseisessä työtehtävässä. Ja kuten sanoin, ohjeet on työn alla ja mielelläni otan siihen vastaan teidän kommentteja. Tiedän, että ainakin keskustelu on paljon herättänyt tämä, että miten se saadaan ennen tehtyä, miten saadaan kaikki harjoittelijat, opiskelijat, sijaiset tarkistettua ennen kuin ne työtehtävät aloittaa, mutta ja kuka ne tekee ja kuka ne maksaa ja missä, että tässä on vielä paljon pohdittavaa, mutta pyrkimyksenä on se, mitä Anni tuossa alussa esitteli, estää tuberkuloosin leviäminen Suomessa. Kiitos. Syvä hiljaisuus. Onko asiat niin selviä vai epäselviä, ettei kukaan halua kysyä mitään? Tässä oli mun mielestä paljon hyviä kysymyksiä lopussa esillä, ettei esityskin olisi ollut erinomaisen hyvä, mutta tämä, että kuka järjestää ja kuka maksaa, niin tässä oikeastaan mä nyt Anniin päin katselen taas, että lakihan ei nyt yksiselitteisesti näitä asioita, ei tässä eikä salmonella asiassakaan niin kuin määritä. Eli jos... Siis periaatteessahan tämä tartuntatautilaki niin ei muuta meidän maksuasetuksen määräyksiä yhtään mitenkään, eikä mitään maksukäytäntöjä, ei yhtäkään niistä. Mutta tuo sanamuoto on nyt pikkusen erilainen ja sitten tästä on väännetty kättä, että meillä on tietääkseni tässä maassa monenlaista käytäntöä jo nyt. Eli osassa paikkakuntia kunta maksaa tällaiset ennakkotarkastukset ja toisilla paikkakunnilla se työnantaja, joka tulee ottamaan joko harjoittelijan tai vakituisen työntekijän, niin se maksaa. Et se on kirjava se käytäntö. Et en nyt uskalla, me on tästä nyt juristien kanssa keskusteltu, mutta en niin kuin tässä kokouksessa nyt ota mitään lopullista kantaa asiaan. Mutta ei, ja sitten, no joo, sitten on vielä erikseen nämä muut maksukysymykset, mutta palataan niihin myöhemmin sitten. Ja ehkä vielä kuntaa koskien, niin osa kunnista ymmärtääkseni pyytää maksua todistuksesta, jossa todistetaan jotain tubista tai salmonellasta, ja osa taas ei, että käytäntö on kirjava. Onko muita kommentteja, kysymyksiä Hannalle? Ehkä sen tosiaan vielä sanoitkin, mutta että niin... Ja tämä liittyy nyt siihen, mitä Pekka sanoi siitä 14 pykälästä, että olisi hyvä, että meillä olisi valtakunnassa yhtenäinen näkemys siitä, että kenelle tehdään näitä vapaaehtoisia terveystarkastuksia ja tuberkuloosiseulonta ja seulottavat kohderyhmät on varmaan yksi tämmöinen pohdittava asia. Ja siinä niin kuin ymmärsin, niin tämä raja tai määrittely, että ketä seulotaan ja mikä sen määrittää, onko se ilmaantuvuuden raja, vaikuttaako siihen muut tekijät, niin tätähän te työryhmässä tulette nyt sitten pohtimaan ja edelleen ehkä olettaisin, että tämä on sellainen asia, joka sitten tuotaisiin muun muassa sinne tartuntatautien neuvottelukuntaan, kunhan työryhmältä on tähän näin perusteltu ehdotus. Oute. Tämähän ei välttämättä muuta näitä vastaanottokeskusten tavallaan niin kuin pakolaisten ja turvapaikan tilannetta, koska useinhan ne tulee tavallaan kriisialueelta. Että tässä on kyse nyt näistä, jotka tavallaan tulee työn perässä tai opiskelijana. Ja kun se joukko on niin kirjava ja vaikeasti tavoitettava, niin sitten tavallaan niin kuin fokusoita sitten niihin suuren riskin maihin. Tämä on niin kuin se ajatus sieltä taustalla. No nimenomaan viittasin siihen, että onko se vain ilmaantuvuus vai vaikuttaako siihen muut tekijät. Ja varmaan se, mitä te nyt tuutte aikanaan sitten suosittamaan ja neuvottelukunta myöskin, niin sehän voi jakautua sitten erilaisiin ohjeisiin. Se voi olla opiskelijoiden ohjeistukseen tulevaa tai se voi olla pakolaisten ja turvapaikanhakijoiden ohjeistukseen tulevaa ja nämä voi olla erilaisia esimerkkinä vaan. Tai jos ei muita kommentteja, niin mennään eteenpäin tässä.